the most. Tämä on mun koja huu. Oli tää vaan kuka se oli. Ja kontrolli. Jotain Remsonia kikkaa. Eli sisällä on mun pisto. Joo. Tuli ihan vitu hyvä. Se on käy. Sait ensin. Joo. Näet sinne nyt. Ai vitu. Suoraan niskaan. Ah, hyvä. Tonne. Mitäs niistä niskavammoista juuri puhuttiin? Mut selkäranka murtuu vain kerran. Näin on. Joo. Tarvii pelätä näitä jo. Mä voisin ryhtyä henkilökohtaisesti avustajaksi, kun olette haavaantuneet. Pitää odottaa, että tulee sieltä kuin pari liian. Siimaasi. No vähän ehkä, mutta se paikka on niin vitu hyvä. Joo. Ai saa. Pari vielä. Joo, mutta mun toi pelkku vähän vitu. No, joo. No, Yeah. Today's the boss. Oh, yes. What are you next to do?